Meramate kehittää ratkaisuja työskentelyn turvallisuuden kehittämiseen ja täällä Ikaalisissa on tällä kertaa mielenkiintoista uutta tulitöiden turvallisuuden parantamiseen, vai mitä Jaakko? Joo, kyllä. Eli me on tähän kehitetty, meillä on omassa käytössä ollut jo parikymmentä vuotta tämä sammutusvaahto tulitöiden yhteydessä, eli tällä saavutetaan todella niin kuin turvalliset tulityön suorittamiset ja sitten tämä siivoaminen ja ennaltaehkäinen suojaaminen niin on aivan eri luokkaa sillä ja tämä on murto-osa ajallisesti siitä, mitä normaalisti on totuttu tulitöiden siivoamiseen ja suojaamisen käyttää, niin tällä vaahdolla saavutetaan. Niin kuin tässä tämän videon aikana nähdään, niin tämän vaahdon levittäminen kestää minuutista 2 ja normaalisti jonkun vaativan tulityön siivoamiseen ja suojaamiseen niin saattaa mennä tunti, puolitoista, jopa 2,5 tuntia. Ja Meramatek on tosiaan rakentanut tällaiset Firebox valmiit kitit, mikä on helppo ottaa työmaalle mukaan ja siirrellä siellä. Joo, kyllä. Eli tämä vaahtohan on ollut pelastustoimella iät ja ajat käytössä ja me ei ole sitä keksitty, vaan me on tehty tässä tämmöinen yhteinen paketti, eli tämmöinen Firebox nimeltänsä, tuoten nimeltänsä on tämmöinen kärry, tämmöinen avokärry niin kuin tehdaskäyttöön ja korjaamokäyttöön ja sitten on tämä toinen vaihtoehto on tämmöinen pakkisysteemi, eli tämä on tarkoitettu niin kuin romumiehille ja tuonne kenttäolosuhteisiin, millä on helppo kuljettaa ja suojata näitä laitteita. Ja täältä löytyy muun muassa sitten nämä nostovälineiden kiinnitykseen olevat pisteet, ja tässä on niin kuin pyritty kaikki ottaa huomioon. Tähän kuuluu tähän boksiin sisältöön 2 sammutinta, paloletkuja 2 kappaletta, palopeittoja 2 kappaletta ja 20 litraa tätä sammutusvaahtoa. Ja sitten tietysti kuuluu tämä vaahtopistooli, mihinkä täytetään tätä vaahtoa tästä kanisterista ja tällä se levitetään sitten tämä vaahto. Ja saman sisältöinen paketti löytyy täältä pakista. Ja tässä käytetään näitä 55 A-luokan pulloja, eli ei tarvitse käyttää välttämättä niitä 12-kiloisia pulloja, tämä 6-kiloinen riittää. Ja uuden määritelmän mukaan se luokitus määrittää sen, eikä se kilomäärä näiden vaahtosammuttimien pullojen koo. Ja tosiaan ideana on se, että kun nämä on tehty valmiit setit, helposti liikuteltavat kärryt, pakit, niin ne tulitöiden aikana ne suojaukset tulee tehtyä, kun ne laitteet ja tarvikkeet löytyy kaikki siitä. Kyllä, se on se idea. Ja niin kuin sanoin, tämä on meillä ollut 20 vuotta omassa käytössä tuo teollisuuden asennuksilla ja asiakkailta on tullut tästä niin kuin kysymyksiä, että saadaanko semmoista pakettia heille rakennettua ja siitä muodostui tämä meillä uusi tuote, eli tämä Fireboxin nimellä tunnettu tuote. Ja näitä saa sitten teiltä melko nopealla toimitusajalla. No joo, meillä on näitä nyt nykyään tässä on niin kuin varastossa niin hyllytavarana. Ja sitten äsken, kun tässä teidän tuotannossa demositte, että kun poltto tai plasma leikataan tai hitsataan, niin kyllä nuo kipinät vaan sinkoilee lattialla, että ne menee muuten aika kauas ja ne voi ruveta kyteen siellä aiheuttaa paloa sitten ihan huomaamatta. Ja sitten kun tuo vaahto tuolla Fireboxilla levitettiin siihen, niin ei muuten kipinät enää sinkoilu. Joo, eli kun ollaan niin kuin varsinkin korkealla ja on eri kerroksissa tehdään ja miksei nyt samassa tasossakin, niin, ja kuljettimilla ja yleensä näissä materiaalinkäsittelylaitteissa, samoin kuin tämmöisissä näissä trukeissa, kaivureissa, nostureissa, kaikissa muissa mobiililaitteissa, niin se kipinä poukkoilee tosi kauaksi jotain runkoja pitkin ja jää sinne kyteen. Mutta niin kuin näissä nyt nähdään, niin se kipinä putoo tähän vaahtoon, tai kun se putoo vaahtoon, niin se sammuu myös siihen saman tien, eikä lähde pomppiin mihinkään eikä aiheuta vaaraa. Ja sitten työkoneremonteissakin, niin kuin mainittit, niin siellä on muuten aika öljyisiä ja likaisia ja siellä on kaikkea mahdollista palavaa ja kipinä pääsee tietenkin, se aiheuttaa ne vaaratilanteet, mutta sitten tämä on nopea myös, sun ei tarvitse pestä koko konetta, että siinä on aika homma ruveta putsaamaan öljystä pois. Joo, no tässä oli nyt yksi lähtökohta tämmöinen, nähdään kuinka öljyä ja likaa tähän kertyy tämmöisiin mobiililaitteisiin ja tämän putsaaminen ja siivoaminen, siinä olisi mennyt, ei riitä tunti missään tapauksessa, mutta se vaahdon levittäminen, niin siinä meni se noin 2 minuuttia ja on varmasti taattua, että se on turvallinen eikä aiheuta minkäänmoisia niin kuin tulipaloja eikä sen alku, eikä jää mikään kyte. Ja samoin se jälkisiivous nähtiin tässä, että tässä on nyt
reilu puoli tuntia, kun tämä on ollut tästä vaahto, niin tästä on suurin osa on hävinnyt ja sitten kun tästä paineilmalla puhaltaa, niin sen kummempaa siivoamista tässä ei tarvitse käyttää. Tätä voidaan käyttää yhteenlaihin on valokennoja, induktiiviantureita, ihan näitä perinteisiä sähkölaitteita kuljetintekniikassa, niin ei ole mitään ongelmaa eikä tarvitse erillistä suojata. Voi ajaa ylitte kaikista ja sama kaapelihyllyt ja kaikki muu. Ja sitten kumminkin, kun remontteja tehdään teollisuudessa tai sitten työkoneiskentällä tai hallissa, niin aina on kiire, kun laite on rikki, niin jos se on oikea öljys, niin siinä saattaa sitten kiire olla syy, että ne unohdetaan putsata ja sitten hitsataan ja sitten tuleekin se vahinko. Mutta tällähän sä saat muutamassa minuutissa koko suojauksen valmiiksi. Joo, kyllä. Eli jälleen uutta järkeä työnteon turvallisuuteen Meramatekilta. Joo, kyllä. Eli Meramatekki on ollut 43 vuotta suunnannäyttäjänä ja edelläkävijänä tässä työturvallisuuden kehittäjänä. Ja kuten meidän logoissakin on tämä Solution for Safety, eli ratkaisuja turvallisuuteen. Ja kaikkihan nyt rupeaa pikkuhiljaa tietämään, että mistä nämä oikeat ratkaisut löytyy. Eli yhteyttä vaan Meramatekkiin, niin moni ongelma poistuu. Kiitos.